Pimeyden armeija hyökkäsi ja tuhosi punalähteen. Minksit lähtivät dominoon etsimään keinoa palauttaa lohikäärmeen liekki. Triksit lähettivät hirviön heidän kimppuunsa. Bloom putosi jyrkänteeltä. Mitä hänelle tapahtui? Unien kruunu. Minulla kävi tuuri. Todella iso tuuri. Olen yhä hengissä. Pitää rauhoittua. Olen kuilun pohjalla. Täältä pitäisi kyllä päästä pois. Nyt. Se lähtee pois! Mitä me teemme? Minusta meidän pitäisi hyökätä. Se ei odota sitä ja me pääsemme yllättämään. Ei! Hirviö luulee tuhonneensa meidät. Annetaan sen luulla niin. Keskitytään Bloomin etsimiseen. Mistä aloitamme? Lumivyöry peitti kaikki jäljet alleen. Hei kaikki! Katsokaa tuonne. Ne näyttävät linnan torneilta. Ne ovat linnan torneja! Toivottavasti tämä tunneli vie jonnekin. Oh, mitä ihmettä? Nämä eivät ole luolia, vaan linnan käytäviä. Oh. Se tuhottiin ennen kuin jää peitti sen. Minulla on outo tunne. Oh. Minä olen ollut täällä. Jos minä todella olen Dominon prinsessa, sittenhän tämä oli kotini. Onpa kaunis paikka. Tämä on varmasti piha. Tai siis oli. Maanjäristys! Se on Bloom! Bloom! Hei! Tulkaa tänne! Haluan näyttää teille jotain! Voin samankeskisen kuvun lisätäkseni voimiasi, Stella. Wow. Luomistasi ionihiukkasista tulee katalysoituja, Stella. Siis mitä sanoit? Unohda. Tein vain työstäsi helpomman. Upeaa työtä, tytöt. Mikä sotku. Muinaiset noidat tuhosivat paikan kokonaan. Älä murehdi. Striksit eivät tee tätä taikaulottuvuudelle. Me estämme sen. Toivottavasti. Maanalaiset käytävät säilyvät ehjinä. Ei
Ehkä kolme muinaista noita eivät tienneet niistä. No siinä tapauksessa meidän on parasta mennä sinne. Täällä ei ole ollut ketään pitkään aikaan. En näe jalanjälkiä. Siititkin ovat koskemattomia. Noin. Nyt näemme, minne menemme. Bloom. Bloom, mitä nyt? Kuulitteko te tuon? Äänen. En kuullut mitään. Minä en havaitse eläviä. Tervetuloa. Minä olen Daphne. Siskoni. Hän on niin kaunis. Me tapaamme viimein. Seuratkaa. Daphne, älä puhu, vaan kuuntele. Minä olin kerran Rokaluch-järven nymfi. Mutta me synnyimme tässä linnassa. Et löydä etsimääsi täältä, mutta löydät alkuperäsi, menneisyytesi ja suuren salaisuuden. Tämä on Dominon aarrehuone. Tulkaa sisään. Bloom taitaa olla rikkaampi kuin sinä. Pyydän häneltä lisää taskurahaa. Näin tämän kruunun järven pohjassa. Se on sinun kruunusi. Ota se ja kuuntele tarkoin. Bloom, kohtalosi oli aina vartioida lohikäärmeen liekkiä. Voimaa, joka suojelee taikaulottuvuutta pahan voimilta. Kolme muinaista noitaa, ulottuvuuden ensimmäiset pahat olennot, yrittivät viedä sen voiman, mutta epäonnistuivat. He kuitenkin onnistuivat tuhoamaan Dominon. Lopulta noidat löivät Daphnen, mutta ennen sitä hän onnistui pelastamaan henkesi. Dominon kuningaspari uskoi menettäneensä molemmat tyttärensä ja lähtivät maanpakoon suremaan. Tänäkin päivänä he ikävöivät tyttäriään. Äitini, isäni. Tiedät nyt koko totuuden, mutta sinun on oltava vahva. Niin, Bloom. Kuulin juuri siskoni suuresta uhrauksesta. Hän pelasti henkeni. Kuulin myös, mitä synnyin vanhemmilleni tapahtui. He ovat yhä elossa, mutta en tiedä missä. Daphne, lupaan, että etsin heidät käsini heti, hoideltuani Trixit. Nyt kuulostat prinsessalta. Olen ylpeä sinusta, Bloom. Voin nyt lähteä. Työni on valmis. Meidän pitää heti palata Magicsiin. Sotken noitien suunnitelmat ja otan lohikäärmeen liekin takaisin. Oli jo aikakin nähdä taas tuo sisukkuus. Ihmettelikin, mitä vanhalle Bloomille tapahtui. Samoin. Nyt kun tunnen menneisyyteni, olen paljon vahvempi. Oh-oh! Karvaturrimme palasi! Nyt sillä on seuraakin. Eikä hän usko voittavansa. Oletteko valmiina, tytöt? Vinksit, hyökätkää! Flora, Taika, Vinks! Tekna, Taika, Vinks! Muusa, Taika, Vinks! Voisit kysyä,
tytöt. Hoidellaan ne. Tuulen kukat. Noita näyttää tulevan loputtomasti. Tarvitsemme paremman suojan. Mennään linnaan. Niitä on liikaa. Älä mieti sitä, Flora! Valmiina! Eikö ole sellainen sanonta kuin hyökkäys on paras puolustus? Kiitos, Tekna! Älä tuhlaa energiasi, Bloom. Olet prinsessa. Me emme voi luovuttaa. Tuon pitäisi hidastaa niitä hetken. Jos he murtavat portin, me olemme pulassa! Voin pystyttää äänimuurin portin suojaksi. Muusa ei! Se on liian vaarallista! Oletko sinä kunnossa? Se on liian voimakas. Ne pääsivät sisään. Voi ei! Ne tulevat! Mitä nyt? Suunnitelma B! Merkistäni! Nyt!
laskeko ystäviini senkin rumat pedot? Niin, pojat, tuhotaan ne! Tehokasta. Oli pakko. Miten te kuulitte tehtävästämme? Punalähde on tuhottu, joten spesialistit pelastautuivat Alfeaan. Puhuin professori Palladiumille, joka kertoi minulle kaiken. Hän avasi portaalin, mutta emme löytäneet teitä. Ja tämä Brandon ei kuitenkaan luovuttanut, joten tässä hän on palvelijansa kanssa. Mitä jos palaisimme takaisin Alfeaan? Kyllä, kiitos. Talvisää ei sovi iholleni. En. Tai... Sanoin. Bloom, olen pahoillani kaikesta. Minä jätin Diaspron. Oikeasti en edes välittänyt hänestä. Niinkö? Olen pahoillani, tai siis en. En ole pahoillani, mutta silti tiedät... Tiedän kyllä, Bloom. Sinä sanoit, että olin vain ystäväsi, enkä mitään muuta, joten minä... No, ei sillä ole väliä. Sillä tiedän, mitä haluan. Minäkin tein virheen, Brandon, mutta en vain uskaltanut myöntää sitä. Jopa kaikkein kauneinta asiaa. Joka tapauksessa olen pahoillani, kun en kertonut, kuka olen. Saat anteeksi. Yhdellä ehdolla. Hyvä on. Mitä vaan. Saan kutsua sinua Skyksi. Minä en pidä prinssittelystä. Sovittu. Seuraavassa jaksossa Magixista on tullut kummituskaupunki. Alfea toimii päämajana, sillä punalähde on tuhottu. Riven on vankina niin kuin Griffin ja noita oppilaat. On aika toimia. Lohikäärmeen liekki yritetään saada takaisin.